Moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä kuvaan teille mun tallipäivästä tämmösen My Day-videon, tai tää on ehkä enemmänkin tallirutiini, tai en mä oikein tiedä miksi sitä vois kutsua, mutta tämmösen tallivideon kuitenkin. Tänään tosiaan mä kuvaan teille, kun mä ratsastan ja muutenkin hoidan kaikki hommat tallilla. Ja tänään mulla on ohjelmassa kahden hevosen ratsastus. Ja tää on vähän tämmönen ehkä, niin kuin, miten te vois sanoa, etäopetusjakso edition. Tai silleen, kun mä oon nyt etäopetuksessa tietenkin tän tilanteen takia. Ja mä oon päässyt jo 12 koulusta ja normaalisti mä pääsisin 3 vasta. Mutta tänään pääsin 12, joten mulla on aikaa ratsastaa nyt päivällä. Mä tulin nyt heti tallille, kun mä pääsin koulusta, ja kello on nyt 12:15. Mä oon syönyt jo ruoan, ja mä tulin nyt heti tallille, koska tänään tunnit pyörii illalla 5 eteenpäin, niin mä haluan ratsastaa 2 hevosta ennen kuin ne tunnit alkaa, koska jos mä tulisin vasta joskus 4 tallille, mä joutuisin lähtemään maastoon, koska kenttä ja maneesi on silloin varattuina. Tänään tosiaan mä ratsastan 2 hevosta. Mä ratsastan Rosen ja Felixin. Ja ne ei siis tänään tosiaan oo tunneilla, jonka takia mä pystyn sitten ne ratsastamaan. Ja mä vähän ihmettelen sitä, että Felix ei oo tunnilla, koska Felix on ylivoimaisesti tallin suosituin hevonen ja poni. Niin ihmettelin vähän, että miksi ei oo tänään tunnilla. Mutta no, ainakin jää mulle sitten ihana ratsastettava, koska mä en oo mennyt Felixillä niinku varmaan 1,5 vuoteen, koska se on aina varattuna. Felix oli eilen ratsastustunnilla ja sillä hypättiin, joten tänään mä ajattelin sitten mennä Felixillä koulua. Ja sitten taas mä ajattelin hypätä Rosella, joka mua vähän jännittää, koska Rose on kuitenkin iso hevonen ja mä en ole mennyt isolla hevosella pitkään aikaan. Niin mua vähän jännittää, mutta kyllä mä uskon, että se ihan hyvin menee. Äiti on tällä hetkellä hevoskaupoilla, tai ehkä paremmin sanottuna ponikaupoilla, koska meille tulee luultavasti 1 tai 2 uutta ponia, me rakennetaan ponipihatto, niin äiti on sitten katsomassa paria ponia, ja sitten toivotaan, ettei olisi sellaisia hyviä, että me pystyttäisiin ostamaan niin sitten tänne tallialueelle. Tai emme niitä pelkästään tänne tallialueelle ostettaisi, vaan tietenkin niinku ratsastuskoulukäyttöön. Ja mä ajattelin, että mä ihan ekaksi voisin mennä hakemaan Felixin kamat tuohon hoitopaikalle, ja sitten haetaan Felix tarhasta. Hei, vielä asia niihin 2 mahdollisesti uuteen poniin liittyen, niin kommentoikaa alas, jos haluatte jonkun semmoisen videon niistä, kun me haetaan ne, tai ratsataan niillä, niin kommentoikaa alas, jos haluatte sitten niistä uusista poneista jotain videota. Nyt ihan ekaksi mä haen tuolta varustehuoneesta Felixin satulan, suitset ja harjapakin, ja okei, niitä enemmän kyllä laitan varmaan mössöt turpoamaan. Mentallin kaikki hevoset saa ihan saman verran mössöä, ja mössöön tulee siis 2 desilitraa mössiä, 1,5 lasikallinen elektrolyyttiä ja sitten vielä sellaista yrttisekotusta. Noin, nyt on mössöt valmiina ja seuraavaksi mä laitan niihin vielä vettä, että ne vähän turpaa. Nyt on mössöt turpaamassa ja seuraavaksi mä vien sitten noi Felixin varusteet tonne hoitopaikalle. Mä joudun pistämään Felixille tollasen ruskean satulan ja ruskean suitset. Ja mä en tykkää tosta satulasta oikeesti yhtään, mutta kun toi musta satula, mitä mä yleensä käytän, ei sovi Felixin selkään, niin mun on pakko mennä tällä ruskealla satulalla, vaikka se ei sitten taas sovi niinku mulle yhtään, koska se on jotenkin tosi kova. Nyt on haettu kaikki kamat ja seuraavaksi mä haen sitten Felixin tarhasta. Mä harjaan Felixin ihan heti, kun mä tuon sen tähän hoitopaikalle. Mä harjaan sen silleen läpikotasin, ja joo. Mä ajattelin aloittaa tähän nyt tän päälle puhumisen, ja mä ajattelin puhua tähän videon päälle sen takia, että te näette sitten, että kun mä ratsastan, että mitä tehtävää mä meen ja miten se sujuu sitten.
Ja tässä mä ihan vaan harjailin Felixin läpi kotasin, harisin myös sen hännän ja harjan tietenkin, ja otin kaviot, ja seuraavaksi menin hakemaan sitten satulahuopaa varustehuoneesta, ja laitoin sen ennen satulaa tohon Felixin selkään, ja tän jälkeen laitoin sitten satulan siihen päälle. Suitset tietenkin kunnolla päähän, ja sitten nousin satulaan ja lähdin kohti kenttää. Eli tosiaan lähdin sitten kentälle ja ihan ekaksi menin tietenkin alkukäyntejä tuollain tosi rauhallisesti ja Felix tuntui tuossa alussa jo heti tosi kivalta. Käynnissä aloin sitten tulemaan myös pohkeenpäistöä, eli käänsin hevosen vähän ennen uraa keskemmälle kenttää ja siitä sitten kohti uraa pohkeenpäistöä ja sitten uralta poispäin toiseen suuntaan pohkeenpäistöä. Mä toistin näitä pohkeenväistöjä sitten muutamia kertoja myös toiseen suuntaan. Ja Felix oli tosi kuulijainen, se ei yrittänyt yhtään niinku punkea mun pohjetta päin. Ja muutenkin Felix tuntui tosi kivalta. Ja sit mä myös huomasin nyt tätä videota katsellessa, että Felixin satula oli valunut tosi taakse. Mutta ei se ainakaan tuntunut haittaavan. Mutta tosiaan aloin tulemaan sitten alkuravia. Tulin ihan tommoista peruskahdeksikkoa taivutellen ja yritin saada Felixin rennoksi. Ja semmoiseksi, että se niinku kuuntelisi mun kaikki avut hyvin. Tässä kohtaa mä oon nopeuttanut tätä videota jonkin verran, eli Felix ei oikeesti ravannut noin lujaa, miltä tässä videossa nyt näyttää, että se ravaisi. Mut tosiaan aloitin tulemaan sitten ravissa tehtävää, ja tulin tollaista kolmikaarista kiemura-uraa. Ja yritin saada Felixin niinku herkäksi suusta, koska se oli vähän painava ja niinku etupainoinen, mut sitten mä sain sen aika hyväksi ja toiselle pitkälle sivulle, mihin en ottanut kolmikaarista, niin tein sitten tollasen voltin ja siinä taivutin sitten Felixiä sisään. Aloitin sitten tulemaan laukkaa, koska laukalla yleensä kun Felix on vähän niinku laiska, niin sitten kun mä otan laukkaa, niin Felix siitä vähän herää ja sitten mun on helpompi ratsastaa sitä, kun mun ei tarvitse koko ajan puskea sitä pohkeella eteenpäin. Laukka sujuu oikein kivasti ja Felix siinä vähän heräilikin aika hyvin. Ja niin kuin tässä ehkä näette, kun mä vaihdan ravissa suuntaa, niin Felix vähän innostui ja se vähän yritti päästä tuossa niin jotenkin varmaan ottamaan laukkaa, koska se innostui tuosta ravista niin paljon, mutta sain se sitten hyvin kiinni ja nostin laukan sitten taas käynnistä. Milloinkohan mä sen nostan? No niin, nyt. Joo, oikea suunta on Felixille yleensä aina vähän vaikeampi. Se ei taivu oikeaan suuntaan niin helposti. Mä en tiedä mikä siinä on. Voi myös liittyä muhun, koska mulla on oikeastaan kaikilla hevosilla se vasen suunta parempi. Nyt on mennyt jonkin aikaa Felixin kanssa tässä kentällä. Seuraavaksi otan sitten vähän välikäyntiä ja sitten otan sellaista laukkatehtävää. Johan liittyy kyllä silti raveja ja käyntiä. Ja se on sitten vikatehtävä, mitä meen. Ja sen jälkeen mä menen sitten viemään Felixille pois. Ja muuten jos ihmettelette, mikä tää musta uusi raita tässä mun kypärän lipassa on, niin tosiaan siitä kului toi väri pois tosta kypärästä, niin mä joudun laittamaan siihen tommosen mustan pannan tohon eteen, koska mun mielestä näytti rumalta, kun siinä oli semmonen valkoinen läntti, missä ei ollut maalia, siis tota kypärän pintaa. Kiva, kun mä kuulostan tässä äänityksessä ihan erilaiselta kuin niinku noissa videoissa, mitä mä oon kuvannut tallilla, koska mä nyt olen kohta menossa nukkumaan, mua vähän väsyttää, niin mun ääni on vähän painunut, mutta toivottavasti se ei haittaa, että mä kuulostan vähän erilaiselta. Mutta tosiaan tulin laukkatehtävää, että mä unohdin selittää sen. Eli siis tulin kolmikaarista kiemura-uraa, ja sit kun mä lähdin kolmikaariselle kiemura-uralle, mä otin sillä ekalla kurvilla, tai ekan kurvin suoristuksen jälkeen, tai suoristuksessa käyntiä, ja käynnistä nostin sitten laukan, ja tein laukassa keskiympyrän, ja keskiympyrän jälkeen mä otin takas raviin ja jatkoin ravissa sitten kolmikaarisen loppuun. Tässä vaihdoin sitten suuntaa jollain ihan ihmeellisellä omalla kiekuralla ja tulin toiseen suuntaan samaa tehtävää. Eli käynti, laukassa keskiympyrä ja tää keskiympyrä vähän veny. Felix vähän puski mun oikeeta pohjetta vastaan, mutta sitten seuraavalla kerralla kun mä tuun, niin se sujuu jo paremmin. Tässä Felix nosti tosi hyvin, eikä punkenut yhtään mun oikeita pohjetta päin, vaan meni tosi kivasti, eikä painanut yhtään päällään. Ja niin kuin ehkä olette kuullut, niin Felix on meidän tallin yksi suosituin poni. Ja
mä en ollut ratsastanut sille pitkään aikaan, joten mulla ei ollut niinku odotukset kauhean korkealla, mutta mun mielestä kuitenkin meni niinku oletettua paremmin. Ja tässä otan siis loppuraveja, ja Felix oli loppuraveissa tosi rauhallinen, ja sitten tässä tein jonkun voltin näköjään. No, loppuraveissa kuitenkin mä menen ihan jotain sekalaisia tehtäviä. Ja sitten otin käyntiin. Noin, nyt on Felix ratsastettu. Mä ratsastin noin 45 minuuttia ja kello on nyt 2. Ja kävelin siis loppukäynnit ja nyt mä menen viemään sitten Felixin takas tonne hoitopaikalle ja laitan sille sitten, tai siis otan varustet pois ja vien Felixin takas tarhaan. Muuten nyt vasta huomasin, että mä en ole nähnyt ketään ihmistä täällä tallilla nyt tänä aikana, kun mä oon ollut täällä. Mä tulin tänne vähän jälkeen 12, niin päivätallilainen oli jo käynyt siivouskarsinat ja antanut päiväheinät, niin täällä on periaatteessa kaikki hommat tehty ennen tuntien alkua, joten mä oon tänne ihan yksin, kun äitikään ei ole täällä. Mutta seuraavaksi mä teen niin, että mä otan nyt Felixiltä ihan satulan pois. Sitten mä harjaan sitä, sen jälkeen mä annan sille sen mössöt. Ja Felix on vähän hikinen, mutta ei niin hikinen, että mä joutuisin pesemään sitä, niin mä laitan sille ihan vaan loimen, jotta sen selkä ei mene jumiin sitten, kun se on ulkona, koska täällä kuitenkin vähän tuulee. Mä laitoin Felixille tuollaisen villaloimen ja se sai syötyä ton mössön ja nyt mä vien sitten sen takas tarhaan. Samalla kun mä vein Felixin tarhaan, niin mä ajattelin, että mä voisin viedä sitten näitä esteitä tonne kentälle ja mä nyt oon tässä estekalustoa kohdan edessä. Ja mä otan tästä varmaan muutaman esteen, en paljoa. Mä otan tästä varmaan nää tolpat, ne on aika kivat. Ja sit varmaan noi siniset tolpat ja noi vihreät tolpat ja sit tietenkin niihin puomit. Ja noita erikoisesteitä mä en tuolta nyt jaksa alkaa raahaamaan. Enkä mä nyt varmaan uskalla rasella niitä hyppiäkään, kun en mä oon sillä hypännyt varmaan niinku, no, oon hypännyt sillä vähän pieniä. Ja sit mä otan varmaan ehkä kavaletti, jos jaksan. Kaikki estetepuomit on nyt tässä kentällä. Ja mä ajattelin, että mä oon nyt tässä jotenkin vaan järjestelemään niitä tänne jotenkin silleen tosi helppoja teitä, koska mä en ole tosiaan hypännyt rosella, kun ihan pieniä, niin sit on tosi kauan aikaa. Ja rose on kuitenkin iso heppa, niin se ei käänny ihan niin nopeasti kuin joku ponit. Mutta mä kyllä yritän saada tästä jonkun kivan pikkuradan. Mä laitan tähän tämmösen punaisen ristikon. Ja tää on tällaisella vähän kaarevalla linjalla, koska mun mielestä tämmöset kaarevat linjat on niinku paljon helpompia kuin sellaiset ihan pitkät suorat lähestymiset. Nyt on noin toisetkin esseet laitettu. Ja mä laitan ne tälleen, tai tolleen ihan simppelisti. Että pystyy tulemaan sitten kummasta suunnasta tahansa, koska tätä punaista ei pysty nyt sitten tulemaan kuin vaan oikeassa kierroksessa. Eikö pystyypä? Mitä mä nyt oikein ajattelin? Kyllä se pystyy tulemaan vasemmassa kierroksessa. Mutta voitais sitten mennä vaikka hakemaan rosea tarhasta. Mä oon hakenut kaikki rosen kamat tähän hoitopaikan viereen. Ja kattokaa kuinka pieni mä oon. Siis mä oon niinku rosen jalan kokonen. Ja musta tuntuu, että mä tarvin jakkara, että mä saan laitettua satulan rosen selkään. Mutta ei kai siinä, harjataan nyt sitten. Juu, elikkä mä joudun ottamaan jakkara, että mä yllän harjaamaan rosen selkää. Että sellaista. Joo, elikkä tässä mä ihan vaan harjailin rosea ihan jakkaran päältä, koska mä en yltänyt muuten sen selän päälle. Ja sit harjasin jalat ja hännän. Ja laitoin myös etujalkoihin tommoset jännesuojat. Ja tietenkin satulahuopa ja satula. No niin, mä oon nyt valmis. Ja pakko myöntää, että rose tuntuu todella
korkealta ja mä näytän varmaan ihan kirpulta täällä selässä. Mä lähdin tosiaan kävelemään tietysti kohti kenttää ja Rose vaikutti tosi kivalta. Sen askeleet tuntui kyllä aika isoilta Felixin jälkeen, mutta ne oli silti tosi pehmeät ja sulavat. Ja sit kun mä menin kentälle, niin ihan ekaksi otin tietenkin alkukäyntejä ja siitä sitten pikkuhiljaa aloitin tulemaan alkuraveja. Ravissa Rose tuntui tosi kivalta. Mulla oli aluksi vähän hankala keventää sen ravissa, koska ne oli niin isot ne askeleet ja sit tuntui, että mä jotenkin liiden siellä selässä, aina kun mä kevennän, niin siinä on semmonen liitovaihe siinä ravissa, niin jotenkin oli vaan outoa. Mä en osaa selittää sitä, mutta oli kuitenkin outoa vähän ravata, mutta siihen tottui kyllä aika nopeasti. Ja mä aloin tulemaan sit laukkaa aika pian, koska mä osin kokeilla sitä. Ja Rose tuntui niin hyvältä, että ei mua yhtään jännittänyt se laukan kokeileminenkaan. Ja tossa toi nosto oli vähän hätänen. Mä annoin vähän huonot avut, kun Rose on kuitenkin aika herkkä, niin... Ahaa, tässä mä jo hyppään. Mä oon näköjään leikannut tätä aika paljon näitä videoita, koska tää video on jo aika pitkä. Mut aloin tulemaan siis kaikkia näitä esteet, mitä mä olen laittanut kentälle, niin yksi kerrallaan. Eli tulin kaikki niinku silleen kerran läpi ja sitten vikaksi tulin vielä rataa. Ja tää ristikko meni tosi hyvin ja samanlainen tää sininen pysty. Ja ne hypyt oli tosi kivoja ja tosi semmosia liitäviä, ja niissä oli tosi helppo istua. Rose taitaa nää pikkuesteet kyllä todella hienosti. Mä ajattelin nyt tulla täältä selästä alas. Tai itse asiassa Minna tuli just tallille, niin mä voisin kysyä, että voisiko se nostaa mulle näitä puomia, koska mä en kyllä päästä tänne sitten ainakaan ovin avoin takaisin selkään. Mä sanon vielä tähän väliin sen, että jos te seurannut meitä Instagramissa ja nähnyt sieltä Rosen esittelyn, niin siinähän lukee tosiaan, että Rose on aika epävarma hyppääjä. Ja mä olin vähän vastahakoinen, että mitenköhän tää hyppääminen nyt oikein sujuu, mutta meni siis ihan todella hienosti. Ei ollut epävarmuutta niin kuin näkyvissäkään. Ja meni vaan ihan superhienosti ja mun suukin loksahti auki. Ja sanoin tästä myös äidille ja äitikin oli silleen, että niin kuin, että mitä, että onpa hienoa. Ja mä oon kyllä tosi tyytyväinen ja ylpeä Rosesta ja myös itsestäni. Elikkä Minna kävi tosiaan nostamassa nämä esteet ja siinä me tehtiin vielä tästä sinisestä tällainen ristikko. Ja se meni toiseen suuntaan vähän huonosti, koska mä jäin roikkumaan vähän kädestä liikaa ja mä en uskaltanut antaa pohkeita ennen estettä. Ja sitten tää vihreä este meni taas tosi kivasti, eikä tuntunut yhtään isolta, vaikka se niinku näytti mun mielestä aika isolta. Rose tuntuu nyt todella kivalta ja tää on ihan super niinku rauhallinen ja vaikka täällä on isot askeleet, niin hypyt ja kaikki on niinku semmoset, että niissä on tosi helppo pysyä. Ja seuraavaksi mä ajattelin tulla vielä yhden radan ja sitten varmaan lopettelen. Eli alettiin tulemaan sitten tosiaankin rataa ja eka este tässä radassa oli toi sininen pysty ja se meni tosi hienosti ja Rosella oli tosi hyvä tempo tässä, se ei yhtään yrittänyt viedä mua, vaikka mä oon tämmönen pikkutiirienen tuolla selässä. Ja tultiin sitten toi punavalkoinen ja vihreä ja nekin meni tosi hienosti ja radan vika este oli sitten toi sininen toista suunnasta. Ja sitten mä päätin tulla vielä toisen kerran tän radan, mutta käänteisenä. Eli alkoi tuosta samasta esteestä, mutta sitten mentiinkin tuolle vihreälle pystylle ja vihreän pystyn jälkeen tultiin tuohon valkopunaiselle toista suunnasta ja sitten vielä sininen ja tää rata meni myös ihan super hyvin. Rose on ollut ihan super ihana ja mä nyt ajattelin tulla tähän loppuun vielä ton yhden esteen korkeampana. Eli tulin sitten korkeampana ja niin kuin ehkä tästä kuulette, niin se meni tosi hyvin ja sen jälkeen aloin tulemaan sitten ihan vaan loppuraveja ja sitten loppukäyntejä siitä pikkuhiljaa. Nyt sain käveltyä loppukäynnit ja seuraavaksi mä vien sitten Rosen tonne hoitopaikalle. Ja mun ei tarvi muuten siota edes näitä estettä täältä kentältä, koska Minna kertoi, että tuntilaiset hyppää tänään, niin mun ei tarvi siivota näitä pois täältä kentältä. Mä rikoin vahingossa äsken Rosen riimun. Siihen jäi toi lukko tohon väärään kohtaan, niin mä joudun nyt ottamaan Hallan riimun täksi aikaa.
mä sain nyt harjattua Rosen, ja Rose on aika hikinen, niin mä ajattelin, että mä vähän huuhtelen sitä tuossa pesupaikalla, ja laitan sille sitten sellaisen ohuen loimen siihen päälle, ettei me selkä jumiin, ja joo, sit mä vien vaan Rosen takas tarhaan. Se jäi oikein nätisti tonne tarhaan. Hieno tyttö. No niin, hei, tässä oli mun tallipäivä. Ja mä en nyt oikeastaan varmaan enää kuvaa mitään, koska mä menen nyt tästä kotiin. Ja jos mulla tuun iltaisin katsomaan noita tunteja, mutta tänään mä en kyllä varmaan tuu, koska mulla on aika paljon kouluhommeja rästissä, koska mulla alkaa koulu ihan niin kuin ylihuomenna. Niin mulla on aika paljon kouluhommia vielä tekemättä, mitkä pitäisi olla sitten valmiina silloin, kun menen sinne kouluun, joten mä teen niitä koko illan, mutta siis joskus olisin katsomassa tunteja ja auttamassa tuntilaisia, mutta tänään en kuitenkaan sitä tee. Mut hei, toivottavasti piditte tästä videosta ja kommentoikaa alas vaikka videoideoita ja me nähdään sitten ensi videossa. Moikka!